Joka vuosi järjestää noin merkittävä tapahtuma. Tiedetään, että se vaatii satoja tunteja vapaaehtoistyötä. Ja tällä on erittäin merkittävä asema tietenkin täällä Heinolassa, koska puhutaan vuosikymmenten mittaisesta tapahtumasta. Ja täällä on mahdollisuus niin asukkailla kuin kesäasukkailla ja muilla ohikulkijoilla tavata toisiaan, luoda uusia kontakteja, tehdä liiketoimintaa myöskin, tutustua paikallisiin tuottajiin ja myös kauempaa tulleisiin kauppiaisiin. Ennen kaikkea se isoin voimahan tässä on yhteisöllisyyden vahvistamisella, mikä on tällaisella tapahtumalla jo sinänsä olemassa. Tiedetään, että nykyään yhteisöllisyys on monella tavalla kärsinyt siitä, että Suomikin on kaupungistunut aika hurjaa vauhtia. Ihmiset ei koe samalla tavalla yhteisöllisyyttä, joka on kuitenkin meille erittäin tärkeä asia. Yhteisöllisyys on se liima, joka pitää yhteiskunnan koossa.
Ja yleensä ihmiset kokee yhteisöllisyyttä nimenomaan oman perheen, suvun, kyläyhteisön, paikkakunnan kautta. Mutta tänä päivänä monesti kun asutaan kaupungeissa, niin samalla tavalla siihen paikkaan ei koeta sitä yhteisöllisyyttä, vaan se oma heimo voi löytyä sitten jonkun aihepiirin kautta. Sinin sä vaikuvat silloin, oi sun hoittainen kaiken muun. Minä en pensä hurmassa silloin, oinuin ovat kunnan edelleen. Häin silmissä lehmensä kurman, tai koskaan en kuhon.